yksikään maailma olevan morsiamen asiat ovat paremmin kuin heistä yksikään voisi edes uneksia. Minun poikani on valmistanut heille hääaterian. He tulevat iloitsemaan pitkien hääpöytien ääressä. Ja kun maan päällä ahdistus ja vaino on vahvimmillaan, kulkee ylkä pitkin pippoja. Minä rakastan sinua, Suomen kansa, ja olen niin monta kymmentä vuotta teitä kutsunut. Minä autoin teitä talvisodassa, ja minä autoin teitä jatkosodassa. Ja kuinka mielelläni minä auttaisin teistä tässä 3. maailmansodassa, joka pian alkaa. Mutta te ette tahdo kuulla. Siis morsian, kuuntele Yljän ääntä. Kuuntele profeetan ääntä, jonka minä nostan. Mutta kuuntele minun sanani, joka on kirjoitettuna Raamattuun. Ruoki itseäsi sanaa ja kulje suoraa kapeaa tietä. Sinä saat kulkea tahdissa ja tulla kotiin. Minä, Herra, olen tämän profetian puhunut. Ja minun yksinkertainen pieni palvelijani Tukholmassa on tämän profetian nauhoittanut. Suomen kansa, tee parannus kaikista niistä synneistä, joita olet tähän päivään asti tehnyt. Niin minä armahdan sinua. Minä en voi enää siirtää teidän kohtaloaan, sillä se, että ahdistus on tuleva yli koko maan piirin. Vaan minä otan teistä pois paljon. Minä halajan paljon enemmän morsiameeni kuin siellä nyt on. Sillä ei ole minun mieleeni jumalattoman kuoleman, Herra. Profetia päättyy tähän. Ja minä annan jatkon tästä profetiasta sille palvelijalle, jonka minä olen tähän tehtävään valinnut. Aamen. Lyhyt jälkimaine tähän edellä kuultuun profetiaan. Raamattu sanoo, että kun leijona ärjyy, kuka ei kuulisi, ja kun Jumala puhuu, kuka ei profeetoisi. Ja tämä profeetia on tarkoitettu herättämään Suomessa niitä ihmisiä, joilla on vastuu sieluista. Kun Suomen kirkko tänä nykyisenä aikana laitoskirkkona ja valtion kirkkona aikoinaan nousi, se nousi varjelemaan Suomen sisäistä hengellistä maailmaa ja se antoi Suomelle ryhdin ja selkärangan. Tämä on nyt näitä minun ajatuksiani tähän kasetin loppuun. Mutta tänä päivänä kirkkoa kohtaan suuntautui tuo profetian sana noin raskaana. Se tarkoittaa sitä, että Herra ei ole mieltynyt tämän päivän asioihin ja tapahtumiin, joita Suomen kirkossa sen suurimpana hengellisenä yhteisönä on. Tämä suuntaa myös kärkensä kaikkiin niihin, jotka väittävät ja sanovat olevansa minun palvelijoitani ja kantavat vastuuta tavalla tai toisella sieluista ympäri maan. Myös heihin kohdistuu tämä profetian sana antaen ymmärtää, että parannus on aloitettava Jumalan huoneesta. Mitenkä on loppu jumalattomalla, jos Jumalan huoneessa tuomitaan ensin? Suomen kansalle on tullut tämä sanoma ja siellä oleva Jeesuksen Kristuksen morsian, se on ihminen, joka on sisäisessä maailmassaan tehnyt täyden selvityksen syntimaailman ja Jumalan valtakunnan välille. Jeesuksen Kristuksen morsian
on mies tai nainen, sillä Jeesuksessa Kristuksessa ei ole miestä eikä naista. Se on henkilö, ihminen, joka on saanut pyhässä hengessä syntyä uudesti ylhäältä elävään uskoon ja toivoon. Toisin sanoen pukenut päällensä Jeesuksen Kristuksen. Saanut Jeesuksen Kristuksen nimessä ja veressä syntinsä anteeksi. Ja jonka rinnassa Pyhä Henki todistaa tämän ihmisen hengen kanssa, Appa, Isä. Ja tämän rintaan on annettu pelastusvarmuus siitä, että kävi kuinka tahansa, minä saan seistä Jeesuksessa Kristuksessa. Tämä ihminen on Jeesuksen Kristuksen morsia. Tämä on verikihloilla kihlattu Jeesukselle Kristukselle. Verikihlat annettiin Golgatalla. Tälle ihmiselle suuntautui tämän profeetian miellyttävää kärki. Tässä sanotaan selvästi, että ei turmella öljyä eikä viiniä sinulta. Öljy on Jumalan Pyhä Henki ja viini on Jumalan sana. Öljy on se Pyhä Henki, joka vuotaa jatkuvasti sinun päällesi ja varjelee sinua. Ja Jumalan sana on se viini, jota juomalla sinä pysyt ainaisessa mielen vireydessä ja elossa Jeesuksessa Kristuksessa. Jumalan sana ja veri. Veri antaa elämän ja sana ruokkii sinut. Jeesuksen Kristuksen veri on elävä veri. Tämän päivän hengetön ja veretön evankeliumi muotojumalisuuksiin ja naispappeuksineen ja kaikkine näineen ei voi ruokkia morsianta. Morsian lentää niin kuin kotka korkealla, ylhäällä, ja kun se näkee siellä tuoreen ruuan, se laskeutuu alas suhisevin silmin ja iskee kiinni siihen ruokaan. Se on Jeesuksen Kristuksen verinen ruumis Golgatan keskimmäisellä ristillä. Syö minun vereni, juo minun vereni. Tämä sana on morsiamelle. Mutta te, jotka ette kuulu morsiameen, te tiedätte sen myös itse. Ja te paikkaatte tätä onttoa tunnelmaa rakentelemalla ihmeellisiä perinnäissääntöjä ja noudattamalla niitä. Te ette itse mene sisälle, ettekä salli meneväisten mennä. Te sidotte raskaita taakkoja, panette ne uskon ystävien lampaiden hartioille. Te kiellätte kasteen Herran Jeesuksen Kristuksen nimeen, ainoaan oikeaan nimeen, johon ylipäänsä on koskaan kastettu. Jeesuksen Kristuksen morsiamen tunnusmerkki on kaste upottamalla Herran Jeesuksen Kristuksen nimeen. Raamattu sanoo pyhässä hengessä. Ottakaa kaste Herran Jeesuksen Kristuksen nimeen syntienne anteeksi antamiseksi, niin te saatte Pyhän Hengen lahjan. Jos minä lähetän tämän kasetin Suomen korkeimmille teologeille ja opettajille teologiassa ja sanon, että sinä opettaja korkeammassa asemassa Suomessa hengellisenä vartijana kiellät kasteen upottamalla Herran Jeesuksen Kristuksen nimeen. En minä ole sinua syyttänyt. Minä vain totean murheellisena täydellisen faktan. Sinä kiellät kasteen Herran Jeesuksen Kristuksen nimeen, koska se on sinun tehtäväsi. Se on pakko. Myöntämällä kasteeseen Herran Jeesuksen Kristuksen nimeen sinä katkaiset oman maallisen leipäpuusi ja virka-asemasi, ja siihen sinä et kykene. Siis sinun on kiellettävä kaste. Ponttaius Pailatuksen edessä seisoivat aikoinaan Israelin johtavat uskonnolliset miehet, joilla oli temppelin palvelus hallussaan. Ylimmäiset papit ja kirjaoppineet ja pappispalvelusta suorittavat korkea-arvoiset sikäläiset teologit. He riitelivät siitä, onko Jeesus mahdollisesti Jumalan poika, tai jos se olisi vaikka Messiasta jotain muuta. He kiistelivät siitä. He riitelivät siitä. Ja mitä Jeesus teki? Jumala lihassa kuoli Golgatalla ja sovitti sinun syntisi. Katsomatta siihen, mitä mieltä sinä olet asioista. Samoin Jeesus pyhässä hengessä antoi Pietarille ilmestyksen siitä, kuka Herra Jeesus Kristus todella on.
että hän on Jumalan lihassa. Ei toinen eikä kolmas persoona, vaan Jumalan lihassa. Ja Pietari totteli Pyhän Hengen ääntä. Niin ottakoon kukin kasteen Herran Jeesuksen Kristuksen nimeen syntien anteeksi antamiseksi. Niin te saatte Pyhän Hengen lahjan. Ja tämä on teille annettu, jotka lähellä olette ja kaukana olette. Tämä pätee tänäkin päivänä. Jumalan on täytynyt puhua voimakkaasti kirkkohistorian raskaina vuosisatoina. Ja tänä päivänä se puhuu Suomen kansalle Jumala. Hän itse, Jehova Jeere. 3 kertaa Jumala on puhunut ihmisille. Ensimmäisen kerran itse, kasvoista kasvoihin. Toisen kerran profeettajan kautta. Ja 3. kerran Jeesuksessa Kristuksessa Jumalan sanan kautta Pyhässä Hengessä tänä päivänä. Ja kun sanotaan kasta Herran Jeesuksen Kristuksen nimeen, ota kaste Herran Jeesuksen Kristuksen nimeen, ei siellä sanota pirskota johonkin, upota johonkin, pese johonkin. Siellä sanotaan ota kaste Herran Jeesuksen Kristuksen nimeen, niin sinä saat Pyhän Hengen lahjan. Morsian, sinä tulet ottamaan kasteen upottamalla Herran Jeesuksen Kristuksen nimeen, koska se on sinun tiesi. Kirkkohistoria myöntää sen. On olemassa kirjoituksia, että alkuseurakunta kastoi Herran Jeesuksen Kristuksen nimeen, mutta me muutimme sen kasteen Isän, Pojan ja Pyhän Hengen nimeksi. Ja tämän kasteen ottaneita kutsuttakoon roomalaiskatolisiksi kristityiksi. Koska on olemassa tällainen kirjoitus, joka sanoo, me tiedämme, että alkuseurakunta kastoi. Niin silloin on myös täytynyt olla kaste Herran Jeesuksen Kristuksen nimeen. Nyt lopun ajassa, tuomioiden ollessa ovella, tämä kaste tulee myös olemaan faktum. Sitä tullaan antamaan Herran Jeesuksen Kristuksen nimeen. Ja sinä korkea-arvoiset teologit ja opettajat Suomen maassa. Te kiellätte tämän kasteen, mutta ei teiltä kysytä teidän mielipidettänne siihen. Suomessa vain kastetaan upottamalla Herran Jeesuksen Kristuksen nimeen yksinkertaisia uskovia järvien rannoilla ja uima-altaissa ja missä vain vettä on riittävästi. Ja sinä saat istua Helsingissä hienossa toimistossasi ja kertoa, ettei ole olemassa kastetta Herran Jeesuksen Kristuksen nimeen ja kansaa kastetaan. Herran Jeesuksen Kristuksen nimeen. Morsian, sinä kuulit mitä sanottiin. Koiniks mittani suja denaariin ja 3 koiniksia ohria denaariin. Minä, joka puhun tätä, tiedän, että denaari on yhtä kuin miehen päiväpalkka. Tänä päivänä mies saa enemmän Suomessa palkkaa kuin 100 markkaa. Mutta minä sanoin tuolla profetiassa Herrassa, että denaari on ikään kuin 100 markkaa, että se on 100 markkaa. Mutta se on enemmän. Se on miehen päiväpalkka. Jos sinä olet hyväpalkkainen mies, sinä saat melkein 300 markkaa päivässä. Ehkä 400. Ajattele, koillismitta on vajaa litra. Ja siihen pitää sen ostamiseen menee sinun päiväpalkkasi. Koiniksmitta nisu ja denaari. Ja 3 koiniksia ohria denaari. Eikö tämä hirvitä? Eikö tämä tunnu kamalalta? Kun pitää luopua kaikesta tästä ylenkylläisyydestä, mitä on ollut. Ja tässä ylenkylläisyydessä on vain häpäisty Herran sana. Joudutaan rukoilemaan niin kuin ensimmäisen maailmansodan aikana raskaan sisällissodan ja veljessodan raivotessa. Kadulta otti pikkupoikakin leipäpala ja söi sen suuhunsa, kun sattui löytämään. Tampereella se tapahtui. Ja kuin missä muualla se on tapahtunut. Koiniksmitta, nisu ja denaari.
Kyllä siinä ylpeän kotirouvankin hienonsa turkiksissaan täytyy polvistua, kun löytää kadulta lehmän. Kiittämään. Suomen kansalle on tullut profeetia. Ja profetian kärki on tämä. Tee parannus ja ota kaste Herran Jeesuksen Kristuksen nimeen, niin sinä saat Pyhän Hengen lahjan. Ei siinä sanota, voidaanko kastaa Herran Jeesuksen Kristuksen nimeen. Saisinko minä ehkä tehdä sellaisen pienen parannuksen? Jos minä en katsoisi vaikka keskiviikkona videota ja torstaina menisi kutsuille ja perjantaina jättäisin serrylasit juomatta. Ei siinä niin sanota. Siinä sanotaan, tee parannus ja ota kaste Herran Jeesuksen Kristuksen nimeen, niin sinä saat Pyhän Hengen lahjan. Tämä on apostolien teossa. Minä en sano paikkaa, että saat itse etsiä Raamatustasi. Mutta se on apostolien teossa ensimmäisissä alkuluvuissa, yhdestä niissä. Kun profeetia lasketaan ihmiselle, tuli se kenelle tahansa. Jumalan Pyhä Henki on niin suuri, että se voi laskea profeetiaa jopa Suomen kirkon piispalle, niin kuin kerran tapahtui toisen maailmansodan kestäessä. Piispa Eino Kulin. Hän oli Herran palvelija omalla paikallaan. Hän oli työhuoneessa, kun Herra ilmestyi hänelle. Ja sanoi, että tuli enkeli hänen työhuoneeseen, sanoi, että sinä älä palvelijani, älä kirjoita nimeä siihen paperiin, mikä sinulle huomenna tuodaan. Tai oliko se jo tuotu se paperista, mä en tiedä ihan tarkkaan. Sillä tämä herätys on Jumalasta. Se oli nimittäin Mannerheimin kirjoittama paperi, jossa määrättiin muutamia asioita tapahtuvaksi Suomessa kristittyjä, siis aseista kieltäytyviä uskovia kohtaan, joita muun muassa olivat helluntalaiset. Ja kuinka kävikin? Piispa Kulin meni Mannerheimin työhuoneeseen seuraavana aamuna tämä paperi kädessään ja sanoi, että kunnioitettu herra Marsalkka, minä en voi kirjoittaa tätä paperia alle, sillä minun kirjoitukseni vaaditaan tässä ennen kuin tämä saa lainvoiman. Marsalkka sanoi, minkä takia piispa ei voi kirjoittaa. Piispa sanoi, että Herra ilmestyi minulle ja sanoi, että tämä herätys on Jumalasta. Mitä Mannerheim teki? Hän otti paperin ja pani sen pois ja sanoi, että jos joku asia on Jumalasta, niin mikä minä olen taistelemaan Jumalaa vastaan. Että kyllä Jumalan profeetia muuttaa ihmisen kohtaloita, kun se lasketaan ylhäältä Pyhässä Hengessä, niin kuin se laskettiin Eino Kulinille. Jumala siunatkoon sitä vanhaa palvelijaa tai hänen muistoaan. Samoin myös Suomen kansalle lähetettävä profeetia, tämä joka tulee teille. Tämä on tarkoitettu, että Suomen kansa ottaisi vaarin annetusta Jumalan sanasta. Ei minun, joka puhun täällä Tukholmassa. Ja minä olen vain yksinkertainen työmies. Ei minulla ole Jumalan sanaa eikä teologiaa opittuna. Mutta Herra puhui minulle, sanoi, ota nauhuri, nauhoita tämä, ja minä nauhoitin sen. En minä tiennyt, kun nauhurin käynnistä, mitä sillä tulee olemaan. Ja kun se sanoma päättyi, sitten vasta kuunneltiin ja ymmärrettiin, että jotain tuli. Vaikka kyllä sanoman kestäessäkin tiesin, että raskas on ja vaikea on. Mutta vasta kun nauha kuunneltiin vaimoni kanssa täällä makuuhuoneessa yöllä, kun se nauha laskettiin minulle, vasta sitten ymmärsin, missä minä olin ollut mukana. Ja kuinka väkevästi tämä sanoma vetoaa, se pitää lähettää Suomeen. Minkä tähden? Että te tekisitte parannuksen ja ottaisitte kasteen upottamalla, uskovien kasteena, Herran Jeesuksen Kristuksen nimeen, niin te saatte Pyhän Hengen lahjan.
Ei siinä sanota saisitte pyhän hengen lahjan tai ehkä tulee pyhä henki tai siinä sanotaan ota kaste Herran Jeesuksen Kristuksen nimeen, että saatte pyhän hengen lahjan. Ensin otetaan kaste Herran Jeesuksen Kristuksen nimeen ja saadaan pyhän hengen lahja. Näin yksinkertaista se. Tietenkin kysymyksessä on uskovien kaste. Ihminen, joka uskoo ja todistaa Herran Jeesukseksi ja Kristukseksi. Tätä ei voi muuten tehdä muuta kuin pyhässä hengessä. Jeesukseksi ja Kristukseksi ja lihaan tulleeksi. Ja sitten menee kasteelle. Oman uskon ajamana, vaatimuksena. Koska minä olen tullut uskoon, niin myös näin sanotaan sanassa, myös kastetaan. Silloin meillä on oikeaa kaste. Mutta jos vain kastetaan tavan vuoksi, niin on hyödytöntä kastaa, jos kastettava ei usko Herraa Jeesusta Kristukseksi ja Jumalaksi lihassa, Messiaaksi. Morsian, sinä uskot Herran Jeesukseksi ja Kristukseksi. Miksi sinä et ole ottanut kastetta upottamalla Herran Jeesuksen Kristuksen nimeen? Koska siinä on avain, siinä on ehtoovalo. Ehtoolla oleva valoissa. Miksi sinä et ole ottanut sitä? Koska sinä et ole sitä tiennyt. Sinä olet kaivannut sitä, mutta sinä et ole sitä tiennyt. Nyt sinä sen tiedät. Kaste on otettava upottamalla Herran Jeesuksen Kristuksen nimeen. Minä tulen tekemään erikseen kasetin, joka käsittelee totuutta raamatullisesta kasteesta, joten minä en enää tähän kasteeseen tässä kasetissa puutu. Ota huomioon, että tämä, mitä minä nyt puhun, on jälkimaine tuolle edellä puhutulle profetialle. Profetia tuli suoraan pyhässä hengessä. Tätä jälkimainetta minä teen niin kuin omassa viisaudessani toivon olevani pyhän hengen johdatuksessa tässäkin. Mutta profetia, suora profetia ja tällainen puhe ovat kaksi eri asiaa. Tässä oli vetoomus Suomen kansalle, että uskoisi ihmisten apuun. Sen täytyy tarkoittaa sitä, että Suomella ei ole lännessä ystäviä. Länsi on hyljännyt meidän maamme. Niin kauan aikaa kun rauha on Euroopassa, on Suomellakin turvalliset olot. Mutta kun Euroopan rauha järkkyy, ja se tulee järkkymään, koska se on aamen, on myös Suomen kohtalo vaakalaudalla. Venäjä ei tule Suomeen hyökkäävänä sotilaana, polttaen ja tuhoten, vaan se tulee Suomeen niiden sopimusten perusteella, jotka Suomi on kirjoittanut ja ottaa tukikohdan Pohjolasta, niin kuin tuossa profetiassa kuultiin, ja myöskin asiakirjoissa on niin oleva. Se rakentaa sinne suuren leirin, jossa sillä on ehkä divisioonan perään miehiä. Ne asuvat siellä omassa leirissään ja antavat Suomen olla Suomena niin kauan aikaa, kun Suomi ei häiritse Neuvostoliiton sotilaita eikä sen politiikkaa. Mutta heti, kun tulee voimakkaita mielenosoituksia ja mielenilmaisuja, tulee myös Venäjä näyttämään, että missä kohtaa meillä on kaappi tässä keittiössä. Tämä ei ole pelottelua. Tämä on kylmien tosiasioiden tarkastelua. Tšekkoslovakia, joka oli neuvostoystävällinen maa, oli veljespuolueen johdossa ja ynnä muuta. Halusi vain muutamia korjauksia, koska Tšekkoslovakia oli lännempänä kuin Neuvostoliitto ja seurasi lännessä tapahtuvaa elämää. Halusi muutamia korjauksia yhteiskuntarakenteeseensa ja ideologiaansa. Ei sitä sen enempää. Minä vain kysyin, saivatko. Lyndon Baines Johnson oli presidentti sinäpä vuonna, kun Tšekkoslovakiaan meni Neuvostoliiton armeija, Varsovan joukkoon. Niin Brezhnev soitti silloin illalla,
Washingtoniin ja pyysi Johnsonilta seuraavan lauseen. Johnson, Amerikan presidentti, täällä Leonid Brezhnev Neuvostoliitosta. Minä kysyn teiltä, sekaannutteko te Tšekkoslovakiassa tapahtumiin, jos minä menen sinne joukkojen kanssa? Sekaantuko Amerikka siihen? Amerikan presidentin ominaisuudessa Lyndon Baines Johnson vastasi ja sanoi nämä sanat. Me tiedämme, että Tšekkoslovakia kuuluu Neuvostoliiton intressipiireihin. Me emme sekaannu siihen. Me pidämme kiinni siitä dokumentaatiosta, jonka allekirjoitimme Jaltassa 1941. Oliko se 42? Minä sitä vuosilukua muista. Sinä historioitsijana varmaan muistat paremmin. Minulla on kyllä tuolla nauhoilla, videonauhoilla ne vuosiluvut tarkasti taltioita. Ja niin Tšekkoslovakia meni. Veli venäläinen ajoi panssareilla Prahan kaduille. Minä olen katsonut elokuvan, jonka nimi on Prahan kevät. Se tuli täällä kerran televisiossa ja siinä oli selvästi tämä keskustelu, kun Brezhnev soitti ja Johnson vastasi ja sitten mentiin. Ja koska Jaltan konferenssin mukaan Suomi kuuluu Neuvostoliiton intressipiireihin, niin on turhaa toiveajattelua kuvitella, että Suomen päättäjät, te saisitte apua lännestä. Se on ihan turhaa. Ei sitä tule. Lännestä ei tule apua, sillä Jaltan konferenssin dokumentti sanoo. Silloin kun Suomella oli se vaikea aika, yöllä meni ministeri Tuomioja Amerikan suurlähetystöön ja itki. Ja Amerikan suurlähetystön herrat kysyvät, mitäs Tuomioja itkee. Sanoo, tuletteko te apuun, jos meille käy huonosti? Te ministerit, jotka kuulette tämän nauhan ja olitte silloin Satulassa. Te muistatte, mitä sieltä vastattiin. En minä vastaa siihen. Siellä viitattiin kintaalla siihen Jaltan konferenssin pöytäkirjaan, joka antoi ymmärtää, että apua ei tule. Amerikka ei tule. Kuka on siis sinun puolustajasi minun kansani, sanoo Herra? Kehenkä turvasi kuningas Daavid? Egyptin ja monen muun sotalaumat eivät auttaneet Daavidia sen ahdingossa. Kehenkäs Daavid turvautui? Sinä olet viisaampi kuin minä. Otat vain Raamatun ja luet psalmeja, niin rupeaa selviämään, kehen turvattiin. Kehen turvattiin 1800-luvulla Suomessa, kun nälkävuodet olivat raskaat ja kerjäläiset kaatuivat tien puoleen nälissä. Venäjän saariinko turvattiin? Ei siihen turvattu, vaan kirkkoissa oli pieni harmaa kansa polvillaan. Ja Jumala kuuli tämän pienen harmaan kansan rukoukset. Siihen aikaan Suomen luterilainen kirkko oli Jumalan linna Suomessa. Sitä hallitsi silloin miehet, joilla oli lujat nyrkit ja pyhä henki. Silloin ei tapeltu naispappeudesta. Silloin nousi miehet pönttöihin ja saarnasivat sellaista sanaa, että tämän päivän suomalainen ei kestä kuulla sitä. Silloin saarnasi Ketselius ja monet muut. Ja pantiin Suomen kansa itkiä ja kyynelin lukemaan. Ja se oppi lukemaan. Ja mitä vielä?
Ja talvisodassa oli myös Suomen kansa polvillaan. Sankarivainajien arkut täyttivät kirkkojen kuorit. Mutta siellä rukoiltiin. Suomessa rukoiltiin. Mutta nyt, mitä te teette tänä päivänä? Miettikää sitä. Eiköhän olisi aika jo todella tehdä parannus. Ottaa kaste Herran Jeesuksen Kristuksen nimen upottamalla. Uskovan kaste. Ja saada vastaan. Ottaa Jumalan lahjana Pyhä Henki. Vaikka koettelemukset tulevatkin koettelemaan yli koko maan päälle. Sillä Jumala ei muuta sanansa. Herra on sanonut, se tulee ja se